Raha sydänvalossa. Lahjatoiminta, jossa raha on näkyvä annettava ja vastaanotettava materiaalahja, on manifestinen matka takaisin elämän lahjasydämeen. Kotiin paluu rakkauden lahjaan luoda runsautta ilman vaatimusta, voiton tavoittelua, kilpailua, rahan keräämistä, ahneutta, kateutta ja niin edelleen. Elämän runsauden luomisen lahjan vapauduttua kaupallisen voittoa tavoittelevan rahan merkitys ja voima katoaa. Tämä prosessi, lahjan vapautuminen, tapahtuu jokaisessa meissä itsessämme sisäisesti ja kunkin omassa aikataulussa. Yhteisöllinen matka auttaa meitä tässä ja nyt oman lahjasydämen vapautumisessa. Sisäinen matka tapahtuu ulkoisen ympäristömme vaikutteiden alaisena. Tarkkailet, tunnustelet, valitset herkeämättä tilanteissa omia tunnereaktioita ja toimintatapoja. Jokainen meistä on oman itsensä oppilas, opettaja, kehittäjä, ideoija, vastuullinen omista valinnoista ja oman toiminnan tuloksista. Mitä lähemmäksi pääsemme omaa sydänymmärrystä lahjan merkityksestä rakkaudellisen runsauden voimana, sitä enemmän alamme kohtaamaan samoin tuntevia, ajattelevia ja toimivia yksilöitä ja yhteisöjä. Samaan aikaan kohtaamme heitä, jotka testaavat voimaamme ja toimintaamme, koittamalla erilaisin ilkein keinoin tai suloisin houkutuksin horjuttaa, jotta astuisit pois lahjavoimasta. Jokaisesta erehdyksestä opit. Joten jokainen epäilijä, tuuppija, houkuttelija on kiitoksen arvoinen opettaja ja viitoittaja matkalla. Kiitollisuus lisääntyy monin kerroin. Kiitä tätä opetustilannetta, henkilöitä, ympäristöä. Kiitä itseäsi itsessäsi, jotta näit, huomioit, opit ja teit uuden valinnan vapaasti. Kiitä uudesta mahdollisuudesta suunnata toiminta kohti lahjan voimaa. Minä olen lahja. Minä toteutan lahjan voimaa. Minä vahvistan toiminnallani lahjan voimaa. Minä annan lahjan. Minä vastaanotan lahjan. Lahja on lahja. Sinä olet lahja. Sinä toteutat lahjan voimaa. Sinä vahvistat toiminnallasi lahjan voimaa. Sinä annat lahjan. Sinä vastaanotat lahjan. Lahja on lahja. Kiitollisuus on osa lahjan voimaa. Kiitollisuus on lahjan paketti. Pyyteettömyys on lahjan vapauttava voima. Pyyteetön lahja kiitollisuudella. Lahja on lahja.